Niin, morjesta. Nyt olisi pikku hetki aikaa ennen kuin sorsastus alkaa. Kello on nyt noin 11, eli tunti aikaa aloitukseen. Ja ihan nopea oppitunti sorsapillin käytöstä. Eli puhallustekniikka, mikä on kaikista tärkein siihen pilliin. Siihen ei puhalleta niin kuin happupilliin, ei terävästi huulilta. Taikka jos koittaa vaikka nuotio puhaltaa henkeä, niin ei niin, vaan se ilma pitää tulla tätä syvempää keuhkoista. Ja vielä niin, että siihen tekee hiukan raspia tuolta kurkun päästä. Niin silloin se ääni on oikea. Eli nyt te näette Eero, mä puhalan ensin tavallisesti ja sen jälkeen tuolla syvältä keuhkoista. Niin siinä näkee sen ero. Eli syvältä keuhkoista ääni, ilma pilliin. Ja toinen, niin ei peitetä sitä koko pillin suuta. Näin, ei oteta sitä suuhun. Vaan vähän niin kuin pullon suuhun, samalla lastellaan huulet. Ja vielä niin, että toi kieli tulee vaakatasoon ja tuo inserttiosa alapuolelle. Elikkä näin. Sen jälkeen syvältä keuhkoista ääni. Ehkä voidaan vähän vielä kämmenellä muuttaa sitä ääntä. Näin. Näillä eväillä me täällä Paavon kanssa jortellaan, että koska päästään aloittamaan. Tuntiin aikaa istuskella. Sitten katsotaan saadaanko saalista. Noniin, paikka. Paavo aloittaisi mielellään, mutta vielä pitäisi hetki malttaa.